FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä Southamptonista suurin toiveen vuonna 2014 Manchester Unitediin yli 30 miljoonan euron kaupassa siirtynyt Luke Shaw on todella hankalassa tilanteessa. Vakavasta loukkaantumisesta toivuttuaan puolustaja ei juurikaan ole saanut manageri Jose Mourinholta peliaikaa, ja kun sitä sitten on tullut, on portugalilainen säännönmukaisesti haukkunut 22-vuotiaan julkisesti. 7 maaottelua pelannut Shaw on esiintynyt United-paidassa tällä kaudella 15 ottelussa, viimeksi 2-0 voittoon päättyneessä FA Cup-pelissä Brightonia vastaan. Puolustaja vaihdettiin kentältä kesken ottelua, ja managerin lausunnot olivat tuttua tavaraa, joka kerta kun Brighton hyökkäsi hänen puoleltaan, tuloksena oli keskitys ja vaarallinen tilanne. En ollut tyytyväinen hänen peliinsä. Shawlla on sopimus Unitedin kanssa kesään 2019 saakka, mutta mikäli managerin mielipiteet hänestä eivät muutu, on edessä siirto toisaalle ei liene epäselvää pelaajan uran kannalta, mikä olisi toivottava ratkaisu. Lähde, BBC, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden, katso ottelut ilmaiseksi tästä.